No, huoltovarmuus tarkoittaa mun mielestä kriisin kestävyyttä. Ja tavallaan se on tullut esiin oikeastaan viimeisten vuosien aikana parin kriisin, pandemian ja sitten Ukrainan kriisin myötä. Että miten meidän yhteiskunta ja tietysti tässä tapauksessa niin ruokajärjestelmä, jota osaltaan edustan, niin miten se reagoi tällaiseen tilanteeseen, miten se kestää nämä systeemiset riskit, jotka realisoituu. Ja tosiaan itse edustan maatalousekonomiaa ja nimenomaan liiketaloustieteen puolta, eli katson tätä lähinnä niin kuin yrittäjien tai maatalousyritysten näkökulmasta, eli se on se vinkkeli, minkä tähän pääasiassa otan. Ja tietysti siellä niin kuin, keskeisiä kysymyksiä sitten on tietysti se, että miten yrittäjät siellä niin kuin tässä tilanteessa pystyy toimimaan taloudellisesti. Ja talous on nimenomaan sen näkökulma, mitä siinä tuon esiin. Nythän tietysti ongelmana on ollut se, että maatalous on pitkään ollut melko heikosti kannattava toimiala tai alkutuotannon osa siitä erityisesti. Ja tietysti se vaikuttaa sitten myös siihen, miten siellä tämmöiseen kriisiin voidaan sopeutua, kun panosten nopeasti nousi ja toisaalta sitten tuotteiden hinnat reagoi viiveellä. Ja tavallaan se on niin kuin ehkä se keskeinen näkökulma, minkä haluan nostaa tässä esiin. Katson sitä nimenomaan sen maatalousyrityksen näkökulmasta, tai niin kuin lähtökohtana itselle on se tietenkin toisaalta niin kuin koko elintarvikeketju tietysti on kyseessä, että tietysti maatalousyrittäjät on niin kuin sen alkupään ensimmäinen osa, ja siinä on monta muutakin, joka täytyy toimia niin, että se systeemi voi toimia. Mutta tietenkin keskeisiä kysymyksiä siellä on se, että miten energiahuolto toimii, koska kaikki toiminnot, mitä tehdään, niin vaatii energiaa loppujen lopuksi, polttoainetta tai sähköä. Ja se on tietysti keskeinen kysymys. Mutta toisaalta sitten taas tietysti meillä kaikki niin kuin kytkeytyy vähän toisiinsa, sit seuraa energiasta ja siihen kytkeytyneenä myös lannoitteet, esimerkiksi typpilannoitteet, jotka tehdään maakaasusta, joka on tullut Venäjältä ja jota nyt ei kohta ehkä tulekaan. Ja okei, lannoitteet on tullut alun perinkin sieltä suurelta osin. Tai joku kali, joka on tullut pääasiassa Valko-Venäjältä, joka on taas myös tässä niin vähän kriisin osapuolella ja toisella puolella rajaa ikään kuin. Ja tietysti nämä kaikilla niin kuin asioilla on sitten kytkös siihen yritysten talouteen. Eli se, että markkinoilla on muutoksia hinnoissa nopeasti ja suuria sellaisia, niin kaikki loppujen lopuksi heijastuu sinne yritysten talouteen. Ja niillä pitäisi sitten olla kuitenkin kestävyyttä sitten päästä tällaisten poikkeustilanteiden yli. Ja tavallaan, jos niitä puskureita ei ole kertynyt aiempina vuosina, niin tilanne on tosi haasteellinen. Se on osaltaan niin kuin ongelma myös tässä maatalousyrittäjien vinkkelissä, että siellä ei välttämättä ole sellaisia puskureita kertynyt, koska tuotannon kannattavuus on ollut heikon puolen. No joo, taas tietenkin mihin me keskitytään siinä, niin on niin kuin siinä ryhmässä, missä itse toimin, niin liittyy nimenomaan tähän yrittäjään, niin kuin ja nimenomaan maatalousyritykseen ensisijaisesti. Ja me on katsottu sitä niin kuin liiketoiminnan näkökulmasta ja yritystalouden näkökulmasta. Ja silloin keskeisenä, mitä on mietitty, miten pystyttäisiin niin kuin edistämään tämmöistä niin kuin kokonaisvaltaista johtamista tavallaan, joka ottaisi huomioon myös pitkän aikajänteen sen, ja myös sitten arvioita sitä, minkälainen kehitys voisi olla tulevaisuudessa, miten me oma yritys niin kuin asemoidaan siihen ja minkälaiset näkymät sillä voisi olla niin valintoilla, mitä tehdään. Ja toisaalta kytkeä se, niin kuin se oma johtaminen niin kuin ihan päivittäisen tekemisen tasolla siihen, että mitä me tavoitellaan pitkällä aikavälillä.
Että se on niin kuin yksi osa-alue tässä, joka niin kuin tavallaan tukisi sitä toimintaa pitkällä aikajänteellä. Ja tietysti kysymys on myös niin kuin riskihallinnasta. Sitä me yritetään myös käydä läpi ja opiskella ja opettaa. Toki tämä on niin kuin tämmöinen, niin kuin mainitsin aikaisemmin, jo tämmöinen systeeminen riski, joka on tietyllä tavalla niin kuin poikkeusongelma. Et useinhan kuitenkin puhutaan vain niin kuin pienemmistä hintavaihteluista tai pienemmistä satovaihteluista ja niihin sopeutumisesta. Sitten yksi osa-alue vielä, mitä tavallaan en itse suoraan edusta, mutta joka liittyy toki tähän toimintaan, on se, että maataloudessa on iso osuus myös tuilla ja politiikalla ohjataan sitten ja päätetään niistä tuista. Ja politiikkaan liittyy myös monia tavoitteita, ei pelkästään se vaikka se maatalousyrittäjän tulo, vaan myös muita niin kuin, näkökohtia liittyy sitten biodiversiteettiin, ympäristöön muuten tai ilmastonmuutoksia ja niin edelleen, niin silloin tietysti tämmöiset huoltovarmuuskysymykset ja niihin liittyvät niin kuin tavoitteet ja toisaalta sitten näihin muihin politiikkatavoitteisiin liittyvät niin kuin keinot tai saattavat olla ristiriidassa toistensa kanssa, eikä tavallaan heikentää sitten huoltovarmuutta, mutta parantaa toisaalta ehkä niin kuin esimerkiksi ympäristön tai tavoitella parempaa ympäristön tilaa.